siksikin kunikkaset vain suuren parhurin tarhassa näin. Liian hienoja ruusut on mun, niiden tuoksu niin hemme on. Viitti kukkia poimin väliin. Yeah.
Suomessa. Ja 50 metriin mennään sillä, mutta 55 kuudetaan. No nyt sitten kyllä siinä loppuu kitoa, mikä siinä tulee. Homma pysähtyy tuohon vajan. Ja tällinen joulun on sitten siellä jo lähdössä ja sitten tämä joulun sitten näyttää aina. Yritellään perälle, mutta ilmeisesti tässä on.
tarkalleen samaa lukemaa, mitä edellisellä kerralla. 64-75 oli ensimmäinen vetovälitys meni tuohon. Aika tarkalleen samoin lukuin. Täällä sitten on heti kohta lähdössä tämä 3000 metriä arvokilpailu.
ja Oulun 44.00 jatkamme Oulun ajan. Kolmas sija, mutta nyt sitten tämä
Agro 2000, joka on rakennettu tällaisen ilmeisesti Korkkonin päälle, ja siinä on vuosimalli 57. Tämä on ensinnä sanaojan kone, ja vielä viime syksynä tämä kone oli töissä. Ja nyt tämä on tällaisessa kilpailukäytössä, ja tällä on jo tänä vuonna saavutettu sijoituksia kolmessa joukossa. Tämä on ollut usein mitä traktorilla tosiaan on sitten jo vähän, että nämä on suunnittiin kymmenkertaiset teot, mitä nämä maksuvat. Thank you.
nähtiin tällaisia ja tietysti niitä ristitekijöitä varatettiin, mutta tässä ei ole hyvä yleisö, eikä ole sitä syytä olla tuossa lähellä, että mä nähtiin tämmöisestä radalta. Mutta me ollaan tässä nyt yhdessä kavereita Paavo Anttila Pyyppolasta ja Timo Pinto Ilmajoelta, ja mä voisin tämän mikrofonin antaa. Thank you.
liikaa ja menee hieman yli 70 metriä alkaa jo tehdä. Hieman tuntuu ja kavukilla on sakeeta, mutta meno alkaa hyytyä ja siihen se pysähtyy. Thank you.
Thank you.
varmasti kehittää sitä. Ja Etsilä Antero on nyt sitten jo monettako kertaa radalla tänään, oli alkukilpailussa ja loppukilpailussa ja 70 metrin paremmalle.
jääkyläisille päätä pois. Kuuluisi ehkäpä hirviömaastureiden kiihdytyskilpailu. Tässä mallia edelliskin.